Tämän videon sponsoroi Valle Laturit. Tutustu luotettaviin kotimaisiin kotilatausasemiin oheisesta linkistä. Meppä sivulle pohjantahti.fi kautta Keski-Suomi. Me Nannan kanssa palvellaan mielellämme vakuutusasioissa ihan sama missä päin Suomea sä asustelet. Bil.fi hoitaa sinulle unelmiesi biilin nopeasti ja vaivattomasti Euroopasta. Kurvaa osoitteeseen www.bil.fi. On se hauska. On kyllä jännä, että aikuisetkin miehet vielä kaipaa leluja.